Moikka. Joo, moi. Miten menee? Kuka toi on? Se on yksi tyyppi vaan, joka urppi mulle ja sitten mä tapoin sen keihään. Sehän on ihan normaalia. Hei muuten, mä kuullut, että sä oot homo. Mitä vitsi? En mä mikään homo ole. Sä oot kumminkin se homo. Haukus tätä homoksi. Tommoinen lastenlelu ei voi olla totta. Hei, tää on kuule auto. Sori kaveri, mä vähän lainatkin. Tada. Mitäs tolla meinaat? Sä hävit no heti. Katsotaanko. Wow. Mitäs teet? Ei saa. Kamp. Hei, ei toi ollut reilu. Valitan, elämä on. Mitäköhän sulla tekis? Nyt mä keksin. Vähän myöhemmin. Kalaa. Rohmu. Loppuu.